semmonen jännitys on ilmassa, kyllä se aistii täällä. Meillä on selkeästi omat maneerinsa, miten otteluun lähdetään. Kyllä. Suoraan Mortal Kombatista. Kyllä. Arvostan. No niin, sitten kädet yhteen, sit lähtee heti Teo kovilla alapotku. Uudelleen. Vielä ei ole Manno tehnyt minkäänlaista liikettäkään. Nyt tuli ensimmäinen potku siitä Teon. On sitten tämmönen maikeri, karatepotku. Kyllä siinä on nyt molemmat vaihtanut alapotkuja. Todella voimakkaat alapotkui molemmilta. Vielä ei ole Teo päässyt iskuilla osumaan. Sieltä tuli ensimmäinen kisutus ja nyt tuli alapotku taas. Tosi hyvä haku, mutta hienosti Manno sen luki ja onnistui siirtää pää pois tieltä. Toi oli voimakas isku Teolta. Hyvä haku. Teo tietty otteli aktiivisesti amatöörinä ja varmasti löytyy paljon ottelumateriaalia ihan Mannon saatavillekin. Vaikuttaisi vähän siltä, että ehkä siellä on Italiassakin vähän selvitetty, että millainen kaveri siellä on oikeasti vastassa. Kyllä. Teolle ei sinänsä niin ottelutyyli ihan hirveästi muuttunut tässä vuosien varrella, mitä on tullut häntä nähtyä. Et silleen rauhallista, tosi kurinalaista tämmöistä pystyottelua. Ja tietysti sitä Jaakko Dalpaka käsialaa, juurikin tämmöinen niin kurinalainen pystyottelu. Nyt oli Mannolta, oi! Nyt osui kovin, mutta Kolehmainen selvii siitä, tuli todella voimakas polvi päähän. Katsotaan, Kolehmainen kääntyy, nyt tuli uusi polvi päähän. Manno vetää tosi voimakasta. Nyt shokkihoitoa Kolehmaiselle, katsotaan Kolehmainen on erittäin voimakas viskasu. Ja nyt katsotaan, mitä Kolehmainen selvii tosta, koska se tuli todella kovaa suoraan vastapalloa. Hetkellisesti tosiaan näytti siltä, että Kolehmainen on se lähestulkoon ollut sitä, että oli tää sittenkin, mutta pystyi nopeasti keräämään itseänsä. Tästä näkyy sitten on vahvuus. Kyllä. Todellakaan, että vaikka todella paha paikka, niin sinne ei jääty. Kyllä, ja vaikka puhuttiin siitä, että pysty on se Teon vahvuus, niin tää on se osolo, mitä siellä Espoon kehällä on jauhettu, tää pystypaini. Ja Teolla tääkin alkaa olemaan tällä ottelukokemuksella ihan hyvällä tasolla. Todella tyylikkäästi. Katsotaan, saako Teo nyt roikkuu niskassa tai selässä. Nyt varmaan syytä ottaa ehkä vähän, antaa niitä titityyttä sieltä vähän. Ei todellakaan huono idea vähän tasata. Kyllä, mutta Manno osoitti siinä, että yksikin tommonen virheliike, niin erittäin vaarallinen. Voiko tuon lähempänä tyrmäystä enää käydä? Kyllä, ei koska Teo tipahti suorin. Täältä nousi kuvaruuteen ulkopuolella, tuolta nousi meinaa lääkäri välittömästi, pongahti pystyyn ja lähti juoksemaan kohta häkki, koska se näytti siltä, että nyt katsotaan nyt. Kolehmainen hienosti, mutta käyttää päätään tästä pystypainista. Selkeästi käyttää sitä niin sanottu kolmanteen ylärajan ja puskee koko aika Mannoa häkkiin vasta. Nyt katsotaan Teo. Manno yrittää sieltä. Katsotaan nyt pääsee irtautumaan. Nyt hänellä on todella vaaralliset polvet, että nyt täytyy kyllä näissä olla varovainen. Varsinkin kun Kolehmainen aika alhaalla roikkuu ja pää on tossa keski. No nyt hän sai se tonne kainaloon, että se oli tossa keskilinjalla äsken. Siinä oli kyllä todellinen shokki lähellä. Katsotaan miten tää nyt vähän rauhoittaa. Ui! Vähän on ehkä vielä. No katsotaan nyt sitten, mitä Kolehmainen tästä lähtee kantora. Nyt ennakkoluulottomasti jatkaa pystyottelua. Ehkä hieman aggressiivisempi jopa. Kyllä, mutta varmasti kunnioittaa. Vähän varoo nyt Mannoa, mutta nyt alkaa osumaan noin Kolehmaisen suoratkin. Katsotaan lähteekö. Nyt lähtee. Hienosti yritti, mutta hyvin Manno sai pidetty käden tossa, mutta nyt lähtee. Kolehmainen ei saa sitä mattoon vietyä tätä tilannetta. Katsotaan nyt. Manno on tietysti tästä just paraati paikalla oman kulman edessä, josta tulee jatkuvasti neuvoa, mitä pitää tehdä. Katsotaan, saako hän polveen nyt sisään irtautumistilanteessa, koska noi on juuri niitä vaarallisia paikkoja. Hyvä yläpotkuyritys. Kolehmainen nappaa sen kainaloon. Vähän on ehkä toi Mannon niinku tommonen pystyssä niinku tuntuu, että hän odottaa. Ui! Nyt tosi. Sitten tulee vaarallisia ristilyöntitilanteita. Manno... Oi! Se oli erittäin väkivaltainen tyrmäys. Suorilta jaloilta. Nyt on Manno pihalla.